Huonoista tavoista eroon pääseminen on tunnetusti vaikeaa. Yksi tyypillinen huono tapa on myöhästely. Ainoa toimiva tapa huonoista tavoista eroon pääsemiseen on korvata ne uusilla, hyvillä tavoilla. Jos siis olet aina myöhässä, älä yritä olla myöhästymättä, vaan tee itsellesi uusi tapa, ole aina ajoissa. Ero tuntuu pieneltä, mutta on todellisuudessa merkittävä. Ja kerro siitä muille, silloinkin kun muutos ei itse asiassa ole vielä tapahtunut. Näin alat itsekin uskoa siihen ja tapa vahvistuu.